Voi hyvä Jumala sentä. Muistaako kukaan esihistoriallisella ajalla, kun TV-uutisten päälähetyksessä puhuttiin, että kaikki virastot lopettaa turhan paperin silipun laittamiseen. Näyttääkö siltä? Sitä tuli jumalauta. Minä luulen, että tulee joulukorttia hirveästi, kun olisi oikein postilaatikko. Niin voi hyvää taavaatoo. Kyllä minä sanon, että ei tarvitse ollenkaan ihmetellä, kun niin tämä hyvinvointialuekin on persiellään jo mennyt. Kauheata silippua. Joo, ja helmikuussa pitäisi lähteä tuota mukamas Novan luutyhtiheysmittaukseen. En mennyt varmaan lähe. Minä tähänkään asti siellä käynyt niin ennen. Niin. Mitä minä pirua sinne menen? Saa lekurit sun muut tehdä mitä lystää, mutta voi hyvää tavaton sentään. Minä luulin, että tulee pelkkiä joulukortteja nyt hirveästi, niin eikö mitään. Joopa joo. Joo. Anitakin on laittanut Keski-Suomen tuolta hyvinvointialueeltakin päätöksen. Voi herranen aikaa. Joo, voi sinua Anita. Sinä tuot tämmöisiä sitten ihan jälkijättöisesti vaan kirjoittele huviksi. Joo. Tuloselvitys. Joo, joo. Jesta pujepulis, joo. Tämmöisiä on. Pino tuli tuo. Seuraava. Tämä on se sponsorilta tuon, mikä tämä on, päätös tuosta asumistuen tarkistuksesta. Joo. Kyllä minä sanon, että kyllä olisi kirveillä töitä. Oksettaako kahtoo, en minä uskallakaan enää kahtoa uutisiakaan. Mutta naamataulu ja hallituksen pamppuja siellä kun on, niin voi hyvää tavata, niin ne rupeaa oksettaa. Siis kerta kaikkiaan. Joo. Joo. Joopa joo. Mikäs tämä on? Päätös verokortista 2024. En minä uskalla tämmöistä kahtoa ollenkaan. Joo. Tässä on se varsinainen sitten se repertuari. Sitten laitetaan tuonne vielä tämmöinen yksi liite sinne, jossa ei ole yhtään mitään. Ja kyllä minä sanoin, että on. Minä sanoisin, että kirveellä olisi töitä, joo. Aatelkaa hyvät ihmiset tuolla se virastossa, kun ei ole mitään tekemistä niillä paskanjauhojilla, niin tämmöistä kirjoitetaan sitten päiväkaavat. Ja luonnollisesti ne käy kahvilla välillä ja syömässä ja mikäs tämä on. Hei, hei. Ja se tämä on. Ei, tämäkin on yksi päätös. Minkäs minä olen joulukuun maksanut jo? Pärkkäle. 598,50
1.05. Sitten onko tämä täältä sitten tuota... Niin, että voi hyvää tavata. Kyllä lähtee taas tililtä vähän rahaa. Että ei se mitään. Oi, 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 oi. 5.1.24. Tammikuu, helmikuu, eikö niin, no helmikuu. Joo. Joopa joo. Mikä se tuo oli? Joo. Täytyy tuo tarkistaa tuo homma, että... Joo. Kyllä. Kyllä sitä on tämmöistä se lippua, niin kuin tuossa aikaisemmassa insertissä. Niin toinen perää. Minä muistan, kun TV-uutisissa sanottiin, että minä Kela ja minä muut ruppaa tuota käyttämään, ei käytä paperisia enää ollenkaan, niin justiinsa juu ihan jetsulleen. Joopa joo, maanantai. Viies kahetta. Kutsu. On varattu aika tutkimukseen seuraavasti. Luun tiheysmittaus, joo joo joo. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Tutkimuspaikka. Jos on kysyttävää tai tulee äkillinen este, ota yhteyttä maanantaisin. Maanantaista torstaihin 7.15. Joopa joo. Kuule, kun minä istun ihan pyörätuolissa, niin voitte olla ihan varma, että minä en tule. Jaa, täällä on tämmöinenkin vielä. Kyllä ne on, kyllä. Kauheasti paperia on mennyt. No onhan tuossa nurkalla ihan... Eikös ne, eihän sinä paperitiasta enää olekaan. Voi hyvä tavatu, joo. Kyllä se nyt on kuule sillä lailla, että PK, niin minä en tuota rupea täyttelemään tämmöistä lomaketta. Mä soitan sulle huomenna. Tai että tuota, työllä soitan sulle kotiin. Mikä se tämä? Asiakirja on allekirjoitettu sähköisesti. Niinkö? Ei jumala. Ei herranen aika. En minä tämmöisiä rukkaat täyttelemään, saatana, että ei.
Eikö niillä ole mitään tekemistä, kun tämmöisiä lomakkeita täytetään? Postit vetää, voi kauhean. Missä se on se yksi lappu vielä? Niin se on tämä. Tämä on se pääsponsorin. Ja sieltäkin tuloo vielä sitten vuodenvaihteen jälkeen, niin varmaan tuloo sitten. Noi voi voi vaan saa, niin voi hyvää tavata. Mikähän se tämä on? Minä en oikein ymmärrä. En mä ymmärrä mitään muutinkaan. Mikä se tämä on? Niin ne ottaa tuo sitten 291,03. Jaa joo. No täällä oli jumalata vielä yksi. Ohjeet vuokran vastikkeen maksuja varten. Eräpäivä 5.1. Sehän menee automaattisesti. Kyllähän se on, kyllähän ne on hirveän tyhmiä nuo viranhaltijat tuollakin, niin voi helvetti. Kyllä minä sanon, että otettua, ei siellä ole tarttunut paljon kouluja käydä, kun tuota, on päässyt tämmöisiä tekemään. Täytyy maksaa nuo pois, niin paljonkohan hyvin se menee, 300 € tuosta menee pyöreästi ja se on tuota niin 600, se on 700, no eihän se mitään. Rahallahan siitä selvitään. Voi hyvää tavata. Paljonko se kello? 16.27. Kohta minä lähden maata. Anna hälytyksen ja hoitsut tuloa nostamaan sillä härpäkkeellä minut sänkyyn. Ja syöksyn sitten tuonne tajunnan hämäryyteen. Joo. Kyllä, kyllä. Pannaan poikki tämä. Joo. Ai, ai, ai. Hirveän kauheata olla. Joo. Nuo täytyy maksaa pois. Niin tuota, no kaikki muut sitten. Kyllä tämä on meininkiä. On tämä on totisesti, minä sanon teille. Pannaanko tuosta poikki? Joo, laitetaan kaikki. Pannaan poikki, poikki. Joo. Näkemiin.